niin, oikein hienoa. Mitä pitääkö sen liikunnan olla kivaa? No nyt minä soitan sen takia, että olen kovasti masentunut siitä, että on olemassa tahoja, jotka jaksaa olla huolissaan koirien liikkumisen riittävyydestä. Tämähän oli meidän eilinen aihe, mutta otan vastaan nyt tällä kertaa tähän liittyen vielä kommentti. Annahan tulla. No niin. Nyt siihen eiliseen aiheeseen en pääs kuuntelemaan sitä, mitä kommentteja ja kannanottoja silloin kuultiin, mutta nyt olen sitä mieltä, että hyvin paljon nuorilla perheillä on tänä päivänä lapsia ja koira tai koiria, ja näille pienellä määrällä ensin ja kärsivällisesti ja sitten pikkuhiljaa lisätä, että se on niin tärkeää, että siinä aloituksessa, että se ehkä auttaa siinä, että se saa sen säännöllisyyn, niin on se, että aloittaa varovasti ja kuulostelee ja eikä aseta liian kovia tavoitteita siihen alakuun, vaan äsken joku kanssa puhuit siitä, että kahdenlaisia avetta, jotka tautiskelee lenkiltä ja toiset hampaat ilmeisesti juoksee täysillä, että mulla on taas sekin niin kaavoihin hangistunut, että minä juoksen sen tasavahtisen juoksun, olisiko jotain, en ole koskaan mitannut, mutta semmoinen 5-6 minuutin kilometrin vauhtia juoksen sen. Ja samaa aina tämän lenkin. Ja, no hei, ja tällä, sun pitää... Tässäkin on sen tapaa, että mä olen aika tapojen juuria. Mutta se toisaalta se tukee sitä säännöllisyyttä ja sitä, että se ei katkea ja niin edelleen.